Mä olen Paanasen Topi ja mä olen Peikko Groupin toimitusjohtaja. Me tehdään erilaisia rakennusmateriaaleja teräksestä. Eli yrityksen perusti isäni Jalo Paananen vuonna 1965, eli 55 vuotta sitten, ja idea tuli rakennustyömaalta. Siitä keksittiin ensimmäinen tuote, jota lähdettiin tekemään. Meidän alalla me ollaan kansainvälinen toimija, ja se tarkoittaa sitä, että me voidaan tavallaan oppia monelta markkinoilta. Yksi tärkeimmistä asiakkaista itse asiassa on asiakas, joka ei osta meiltä yhtään mitään. Ja se on suunnittelija, ja meidän tapauksessa rakennesuunnittelija. Ja heille me tarjotaan erilaisia ohjelmistoja, softia, jotka on ilmaiseksi ladattavissa meidän nettisivuilta. Ja meillä on käytännössä yli 40 000 rekisteröidyttä käyttäjää. Tämä on yksi syy, minkä takia me uskotaan meidän kasvuun, koska meidän tuotteita speksataan enemmän rakennuksiin. Ja sitten kun ne tuotteet on speksattu, niin sitten meidän myyntimiehet laukkaa niiden projektien perässä ja yrittää saada niitä kauppoja kotiin. Tulevaisuuden haasteet rakentamisessa liittyy ympäristöön, CO2-päästöihin, ja siinä meillä on niin kuin paljon tehtävänä myöskin Peikkona, ja me uskotaan uusiin ratkaisuihin kovastikin, meillä on paljon kehityspanoksia. Ollaan ensimmäinen teräsrakentaja tietomme mukaan maailmassa, joka on aktiivisesti tuonut romupohjaisen teräksen käyttöä teräsrakenteisiin. Sitten me myöskin kehitetään liitoksia, jotka mahdollistaa betonielementtien kierrätyksen. Elikkä voidaan käyttää yhdessä kohteessa ja voidaan sitten purkaa ja käyttää seuraavassa rakennuksessa. Me tavoitellaan tulevaisuudessa kasvua ja kannattavuutta totta kai. Ja ennen kaikkea uusia juttuja, jotta meidän oma tiimi myöskin voi koko ajan kasvun kautta ja uusien juttujen kautta saada uusia oppimisen paikkoja omalla urallaan.